Pisaran tilaaja spesiaali tähän väliin. 200 tilaajaa ja 400 vuotta. Se on tosiaan 4 vuotta on nyt sitten. No niin, täällä ollaan vähän niin kuin kanavan alkujuurilla. Ekas virallisessa jaksossa, kun aloiteltiin tätä touhua, niin vierailtiin täällä Teneriffalla. Ja myöskin tuo tuttu kilpi, mikä on pyörinyt tässä kanavan insertiskin, on täältä lähtöisin. Ja vähän niin kuin täältä sitten hommat on lähtenyt ja sen jälkeen niitä videoita sitten alkaisi tulla. Ja nyt on sitten 200 tilaajaa ylitetty ja se on kyllä ihan tarpeeksi mulle, että ei enempää kyllä tarvii, että älkää vaan tila. Hirvittää jo toikin määrä, että siellä 200 ihmistä odottaa uusia videoita, joita niin harvakseltaan tulee. Mutta kiitoksia, kun siellä olette kuitenkin. Tämä nyt ei varsinainen mikään kuvausmatka ole, mutta katsotaan mitä videolle tarttuu. Ja tehdään siitä sitten jonkinmoinen pätkä. Oli tarkoitus mennä tonne teidelle, ajella sinne, mutta otettiin tällainen äkkilähtö, niin ei sitten saatu oikein järkevästi mistään vuokra-autoa, että olisi sinne päästy ajelemaan. Eikä sitten myöskään viititty millään bussilla sinne lähteä. Nyt ollaan oltu tällaisessa vähän rauhallisemmassa paikassa, Costa del Silencio. Täällä ei hirveästi yöelämää ole eikä myöskään mitään rantakojuja eikä kauppoja niin hirveästi, mutta oikeastaan ei tarvikaan. Täällä on semmoista rauhallista ja kaikki sellainen turistihomma täältä puuttuu ja hinnakki on vähän alemmat. Että ihan vaihteluksi kiva tällainen paikka täällä oleskella. Meillä ei hirveästi aktiviteetteja ole tässä ollut. Vähän on tuolla kauempana Costa Adeyessa ja Los Cristianosissa pyöritty sitten ja siellä jotakin rantoja ja kauppoja vähän kierretty. Ja sitten yritettiin snorklata tuossa aallokossa, joka ei ollut kokemuksena oikein minkäänmoinen. Siinä oli vähän hankala sitten näillä uimataidoilla päästä oikein mihinkään. Ja ehkä olisi sitten jossain merellä kauempana ollut helppo veneestä mennä, mutta ainakaan tässä rannassa se ei oikein kunnolla onnistunut. Siinä on vähän tämmöistä kivikkoa ja sitten portaat tuolta rannasta menee sinne suoraan tyrskyihin. Se nyt jäi vähän fiaskoksi, mutta ainakin yritettiin. Mutta ihan loman kannalta nyt on tässä vaan otettu. Ja eipä tässä sen kummempia. Lähdetään katsomaan mitä filmille tarttuu. Se on moro.
täytyy vähän ruveta tinkimään. Taas menee suomalaisia tossa. Perfect. 5 euros, please. Thank you. Saadaan kanavalle kontenttia. This one. With flames. Good. It's okay? Okay. This is here. Okay? Joo.